No niin, tässä on sitten Sammonsilta 5A12 asunto, eteinen. Kaappitilaa löytyy hyvin tästä eteisestä. Tuo on sitten sauna ja kylpyhuone. Tässä on olohuone, tilava sellainen. Täältä löytyy keittiö ja ruokailutila. Tuohon mahtuu hyvin vaikka isompikin ruokapöytä. Siinä keittiö. Kaikki tarpeellinen löytyy, kuten integroitu astianpesukone ja integroitu mikro. Ja sitten löytyy jääkaappi, pakastin ja siinä on myöskin sitten induktioliesi ja uuni. Valkoinen keittiö, alkuperäistä, eli ei todellakaan vanhaa. Ja sitten jos mennään tänne, tää on se isompi makuuhuone. Täältä löytyy tämmönen. Nykyisen vuokralaisen sänky ei muistaakseni ollut se niin, mikä tähän kuuluu, mutta sitten tässä on kahteen suuntaan ikkunat. Ollaan niinku kulmassa. Kulmahuoneista, niin ei ole toisella puolella, ei ole sitten naapureita. Täällä on sitten todella tilava tämmöinen vaatehuone. Tää on tosi iso tää isompi makuuhuone. Tässä on sitten vielä asunto toisesta suunnasta. Valoisa ja mukava. Sitten pienempi makuuhuone, joka nyt tällä hetkellä toimii lastenhuoneena. Täällä on myös hyvin kaappitilaa ja kahteen suuntaan ikkunat. Ja sitten viimeisenä vielä. Niin onhan meillä toi kylpyhuonekin vielä katsomatta, mutta täällä on niin todella tilava parveke. Tää on siis aivan valtava tää parveke, että tuntuu, että tää vaan jatkuu ja jatkuu. Wow. Alakerrassa Gallows Bird. Ihan hyvä pubi, jos tykkää. No, ja sitten oli vielä viimeisenä tää kylpyhuone ja sauna. Eli tänne mahtuu hyvin ihan siis minkä kokoinen pesukone tahansa. WC-pönttö, peilikaappi, kaapisto ja yksi suihku ja sitten tuossa on kaappi ja täällä on sitten vielä sauna. Taloyhtiöstä löytyy myös sauna, mutta tässä on tässä asunnossa on oma